No niin, sitä ollaan suihkuraikkana tässä ja tuli käytyy lenkillä. Ja nyt huomasin, että rupes vähän vihotteleen toi... Meikäläiselle rupes vihotteleen tota toi... Niin kun rakot rupes vihotteleen jaloissa. Mulla on tossa oikeassa ja vasemmassa jalassa nimettömissä on rakot, mutta oikeen jalan nimetön se rakko rupes vihotteleen nyt vähän enemmän. Huomasin, että rakko siellä tuikkii menemään niin kuin vihottelee. Kun mä oon nyt niin rajuja lenkkiä tässä, kuusi päivää tehnyt lenkkiä, niin 6 päivän aikana semmoset rajut lenkki. Oi hitto se otti, nousin ylös huonosti. Niin 6 päivän aikana niin rajut lenkit tehnyt, että se vähän vihottelee se. Pikkusen päässyt vihotteleen toi rakko. Nyt niin se on niin tulessa toi rakko oikeassa jalassa, että ja toi vasenkin sitä yrittää tuikkia menemään se oikean jalan rakko niin. Niin, että ei pysty lenkkiä kunnolla tekemään, kun se sieltä vihottelee, niin ei pysty lenkkiä. Pysty kunnolla lenkkiä tekemään. Kyllä mä pystyn lenkillä käymään, mutta sen jälkeen, kun mä lenkiltä tullut, niin sitten se tuntuu, kun kengät ottaa pois, niin kyllä sen tuntee sen rakon siellä. Ja näkee, että se rakko ottanut itteensä oikein, kun se on... Sitten se on jotenkin hinkkaan tullut kengässä. Se rakko hinkkaa kengässä nimettömässä. Nimettömässä on tota... rakko molemmissa jaloissa ja se hinkkaa kengänsä niin kuin menemään siellä ja sitten se ottaa siitä itteensä ja on tulehtunut kohta. Niin ei pysty sitten käveleen kohta ollenkaan, jos se rakko tulehtuu pahasti. Niin ei pysty käveleen oikein sitten. Ja kattokaas tätä. Eihän tää mitenkään, toi on ihan puhdas tosta. Ja tuonne sisälle kun kattoo, niin sinne ei nyt näe, mutta puhas se sieltäkin on. Ei sinne nyt mitään näe, mutta puhas se sieltäkin on. Joo. Ei ketään kiinnosta. Mut semmoista nyt laitetaan kahvit tulille tästä ja lenkit oli mahtavia. Hyvät lenkit on tullut. Hyvät lenkit mä oon saanut aikaiseksi, mutta noi rakot jotenkin vaan meikäläisen jalkaa nyt jotenkin. Vihottaa nyt, että tuntuu, että pitää säästellä jalkoja tuossa kohta, että ettei mene ihan jalat semmoiseksi, ettei voi kohta kävellä ollenkaan, kun jalat alkaa olemaan semmoiset, että jos rakot menee paremmiksi jaloissa, niin ei pysty käveleen kohta ollenkaan. Niin täytyy säästellä vähän jalkoja sitten. Kun tässä on kohta, kato meikäläisellä se lääkäriaikakin kohta, niin mä joudun sinnekin käveleen. Ei sinne pääse autolla. Tuohon lähelle ei pääse autolla tai millään sähkökulkuvehkeellä, missä vaan istutaan eikä käytetä jalkoja, niin pitää jalkoja säästellä, että mä pääsen sinnekin sitten liikkumaan, ettei tuu sitä, että mä en pääse liikkumaan sinnekään, kun noi rakat on tulessa. Niin pitää säästellä jalkoja, kun on rajusti kävelty nytte. Mä oon niin rajusti nyt tän syyskuun liikunnan ottanut niin rajusti käyttöön, että kohta pitää jalkoja pitää, ettei rakot pahennu, ettei ne pääse pahentuu. Että rakot ei pahentuisi, niin se pitää ottaa huomioon, että ihminen pystyy kyllä kävelemään, mutta sitten jos jalkoihin tulee jotain, niin se ei kävele. Rakot on kaikista pahimpia. Silloin pitää jarruttaa lenkkiä, jos rakot on käsissä. Jos rakot tulee, niin silloin pitää himmata ja jarruttaa lenkkeilyä, kun rakot tulee. Ja ne on pahimpia, jos ne on vielä varpaassa ne rakot, niin silloin pitää varmastikin katsoa. Ja jos rakkoja on kantapäissä tai jossakin jalan alueella, niin silloin pitää jarruttaa sitä lenkkiä. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja kerta kielon päälle. Mä olen nähnyt sellaisenkin rakon, mikä on tosi valtava. Se rakko on ihan uskomattoman valtava. Olen sellaisenkin rakon nähnyt, joka oli kantapää ihan auki. Koko kantapää aivan auki. Koko kantapää oli aivan rakoilla. Se oli ihan auki toi kantapää, koska se oli niin mennyt rakoille kantapää.
ja silti pitää vielä silti käydään lenkillä, vaikka kantapää on ihan kipeä ja kantapää on ihan tulessa, niin miten silloin voi lenkkiä tehdä, jos kantapää on ihan auki, kun se on niin mennyt rakoille toi kantapää. Vittu, se oli pahan näköinen, kun mä oon nähnyt semmoisenkin tapauksen, mutta silti vaan pitää mennä eteenpäin. Mutta kyllä siinä vaiheessa pitäisi jo hälytyskellot soida, että silloin ei pitäisi lenkkiä tehdä, jos jalkaan tulee rakko, varsinkin kantapohjassa, jos rakko on, niin silloin pitää jo hälytyskellot soida ja himmata sitä lenkkiä ja saada jalat kuntoon. Niin kuin meikäläisenkin pitäisi vähän himmata tuota lenkkeilemistä nyt, kun nimettömässä on semmoinen rakko, joka sitten taas vihottuu pahasti. Niin kyllä se nyt taas pystyy kävelemään, mutta sitten taas hetken päästä se taas on tulessa. Näin se vaan menee. Lenkit on kyllä ollut mahtavia. Ai että, kun lenkit on ollut mahtavia. Ja saanut niin voittaja fiilis, kun käy ulkoilemassa ja liikkumassa. Siitä tulee niin voittaja fiilis, kun lenkin makuun pääsee. Ei sitä yli eikä ympäri, vaan pääse. Kyllä sen tietää, että ihminen on liikkuja. Ihminen on sellainen ikiliikkuja, se on liikkuja syntyessään. Näin. Eikä semmoinen sohvalla makailija, ja joka vetelee sipsiä ja herkkuja naamariin ja vaan pelailee ja juo ES ja pelailee CS ja muita pelejä, noita Steamin pelejä, niin ihminen ei ole semmoinen, vaan se on luotu liikkumaan, ulkoilemaan ja liikkumaan niin paljon kuin jaloista lähtee. Mutta sitten jos tulee ongelmia jalkoihin, että jalat ei toimi, sitten asiaan erikseen, sitten liikutaan sen verran, miten pystyy liikkumaan. Jos jaloissa on semmoista, että jalat ei toimi, niin sitten liikutaan sen verran, miten pystytään, ja sitten voi niitä kehittää jotain muuta liikkumismuotoa, millä pystyisi jotain liikkumaan. Mutta kyllä ihminen on luotu liikkumaan, se ei ole semmoinen, että se istuu päivät pitkät tietokoneella ja pelailee aamun pikkutunneille jatkuvasti. Mutta ei siitä nyt sen enempää. Nyt mä saan kohta kahvia, aurinko paistaa vielä hyvin, eikä tänään tullutkaan vettä, vaikka mä ajattelin, että vettä sataa, että ropisee, bili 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 bom bom bom, vettä tulisi, mutta ei sitä vettä sitten tullutkaan. Sitten mä ajattelin, että mitä kevyttä mä voisin nyt syödä, niin sitten, ettei mitään rasvasta laiteta nyt, ettei ole semmoinen rasvasen mikään hinko, että jotain kevyttä voisin syödä, niin mä ajattelin jotain kevyttä ottaa nyt. Onhan mulla tässä. Odotetaan tästä vähän kevyempää. Noin. Kevyttä. Eiköhän tällä määrällä pärjää tämän päivän. Ja siihen mä voisin kyytipojaksi leikata täältä. Muutamat porkkanat kyytipojaksi mä tästä vielä kuorasen tähän näin. Niin. Eiköhän tästä, jos kolmet porkkanat tuohon tempastaan kuoritukseen, ja niin eiköhän sillä sitten mukavasti tuli, jos mä tästä kuorasen. Kuorasen muutamat porkkanat tästä sitten tähän systeemiin. Ai. Ai jetta on kevyttä. No ja sitten noi putsataan tosta, noi sotkut otetaan tosta vielä tonne. On hyvää.
nämä sotkut otetaan tästä vielä sitten tuossa tuonne pioskapussiin, sitten laitetaan noin tuosta sitten myöhemmin tuossa vielä ja sellaista. Sellaista se on. Tämmöiset sapuskat. Tällä kertaa, että eiköhän tästä maisteta sitten. Toimii. On hyvää ja kevyttä. Ei ole mitään tää rasvapaluu suupeilystä, ei ole mitään juustopuuroa ja semmoista, niin eiköhän tällä kevyellä sitten. Jaksata tätä päivää. Ei muuta kuin kevyisiin illan tunnelmiin täältä. Ja tässä on meikäläisen tämän päivän sapuska sitten on tässä. Eiköhän näillä jakseta porskuttaa menemään. Näin. Ei ainakaan ole sillä, että voisi sanoa, että rasvat valuu suupeista niin, että mahaa turvottaa, eikä voi sanoa, että olisi juustoinen olo, kun ei ole mitään juustoakaan. Niin, nyt voi sanoa, että onpas kevyt olo. Ai että, kun on kevyt olo, voi luikauttaa menemään. Mut joo, ei tässä muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin kohta kahvia naamariin, iltakahvia, jee. Syö sinäkin kevyesti, niin ei turvota. Yeah.